Leuka alas, jalka liikkeelle, aukaise ylhäältä. Mitä sä perkele matelet siellä kehässä nyt? Aivan hirveä kiroamaton jätkä tulla kehässä. Eikö sä käynyt ripareita? Älä mieti sitä. Sä oot nyt pisteissä niin paljon jäljessä, että sun on pakko keskittyä, mutta sä pystyt kääntämään. Okei. Arvaa mitä Mane kerran teki, kun oltiin isoisena riparilla. No sitä mä en varmaan nyt arvaa. Se huusi kanttorille, että sulla on rusina perseessä. Noniin. Ja nyt unohdat ripariasiat. Eikö sillä oli rusina perseessä, kun se oli syömässä käynyt pullan päälle istunut? Just. Et kuuntele sen kiroilua, et mene mukaan, se provosoi. Okei, vaan nyt pitää keskittyä matsiin. Justiinsa, hyvä. Tolla sä pääsetkin liikkeelle. Okei, ei me päästy enää isoisiksi sen jälkeen riparille, kun me kärähettiin Manen kanssa kaatamisessa. Ala mennä. Okei. Jalka liikkeelle, jalka liikkuu. Liiku!